Kato, tässä mulla on tällainen oikein Nokian tällainen joku aika sukka känny. Ja mä nyt tiedän mikä tän 50 on. Kattokaa, nyt mä vähän näytän tän pelejä teille ja muuta silleen. Upsista tässä lähti käymään jotenkin hullusti. Mutta nythän se pitäisi mennä ihan normaaliin valikkoon. Laitetaan sieltä nyt vaikka hetkeksi tällaista sudokua. Jatketaanpas. Katos, tällainen typerä sudoku. Tällaista se on, mutta en mä jaksa nyt tollasia ihan tehdä. Tässä pizzarallia. Ei oo kyllä ääni, halutko että loiton. Mulle taas on ihan sama. Täältä näkyis parempaa kuvalaatua. Kaitte. Sitten. Onks nyt tänään 29. päivä 5. Kesäloma alkaa 54 päivän päästä. 2012. Aika kivaa tämä nyt on, mutta varotaan, tuolta tulee auto. No niin, katsotaan nopeutta ja siinä on tollanen ympärijuttu. Saatteko selvää? Laitetaan. Tästä tulee noin tästä videosta mainostaa. Koska mikäköhän vitsiin tästä teenees. No, nyt tästä laitetaan tällainen Snake-peli. Tällainen aika vanha, mutta voitais laittaa tosiaan äänet. Itse. Tässä. Yhden perkele. Tuossa on tällä. Tästä on huonot pisteet, kun ei nyt tätä oikein pelaiskaan. Kato, uusi peli. Miksi? Tuolta uusit järjestetään. Tässä on vaiheena näyttämistä oikein. No, kiitti kun katsoitte. Thanks for watching. Tai mitä mä